No niin, moikka kaikki katsojat täällä. Ottakaa hetki. Mä laitan näitä vähän. Tämä on vähän säätöä tässä alussa. Mutta kuten näette, minulla on uusi käyttäjä. Mineaxe6. Ja pelaisin Minecraftia täällä. Ja, ja niin. Nähdään pelissä. Eli nyt jatkuu ja tänään olisi Pärinäcraftien tarjolla. Ja miksiköhän mä otin noin kultahousut, kun mä saan paremmat housut. En kyllä yhtään tiedä tossa. Täältä saa yleensä aika OP-kamaa, kuten näitä sain melkein full ironit. Ja minä yleensä järjestelen nämä. Mä oon niin tarkkain. Heitetään toi tuohon maahan. Saatiin nopeus. Tiputetaanko toi? Kumpi me tiputetaan? No, me ei oikein voida enää, tai sit voidaan. Ja niin me voitiin, ja saatiin toinen tappo tähän heti peliin. Mä en viitti rupea. Tuolla on fightti. Mutta toi tippu ehkä. Se pääsi tuohon veteen, kun mä tiputan sen siitä vedestä. Noin. Tiputinko minä sen? En tainnut, mutta mä tiputan ainakin ton taas. Yes. Se tippui siihen. Se tippui sinne. Paitsi ei tippunutkaan. Mä menen äkkiä sen luo. Mä teen yleensä tämmöstä raitaa. Äkkiä. Kyllä me värätetään ehinkö vai en. Surprise, motherfucker. Joo. Sen elämä päättyy siihen. Hei, joku on unohtanut rautahousunsa tän. No näin se on yhtä. Nopeus. Anteeksi vaan tää lagi. Ja siellä oli. Tosta noin. Sielläköhän se on. Se on keskellä, se on mä vastaan se. Nyt lagi. Kun se luuttaa noita, niin voin ampua sitä kerran. Voitinko? YKK Ratse YKK Ratse YKK has won Skywars on map Balli. Otti vähän kuumotuksia, mutta ei sillä mitään väliä. Tähän olisi aika jättää tämä. Mutta se olisi niin kuin moi.